Sarjassamme Kannattaako tilata tai ostaa on seuraava homma. Ja ihan niin kuin taustasta näkyy, niin kyse on Seuralehdestä. Mitenkäs tuttu sulle on Seuralehti, Petteri? Are you listening? Damn. Ei ollenkaan tuttu. Tiedän kyllä Seuralehden, mutta en kuulu ehkä siihen sukupolveen, mikä vielä tilailee lehtiä näin nuoressa iässä. Okei. Mun jyrkkä mielipide. Saa varmaan vihaa tästä, en tiedä. Mutta ei, en ole. Siis joo, totta kai Seuralehti on siitä tuttu, että muistan lapsena mun vanhemmat, tai ehkä enemmänkin äiti, tilas tuommoisia Seuralehtiä ja tällaista kaikkea. Niitä sitten oli välillä kotona, kun oli pieni, mutta siis en ole itse. Suoraan sanottuna en ole itse ikinä tilannut, enkä tiedä yhtäkään minun ikäistä tai nuorempaa ihmistä, ketä tilaa. Okei, selvä juttu. Joo, sen takia mä saan varmaan niitä soittoja. Ja mulla on tosiaan oikeasti täällä tämä lehti toi viimeinen, mikä tuossa näkyy. Miksi, siis jokuhan sanoo, että nämä on semmoisia juorulehtiä ja muita semmoisia. Tämä ei ole mikään Seiska-lehti, ei ollenkaan sinne päin. Tässä on hyviä asioita. Seiska-lehden voisikin tilata kyllä. No, mulla on. Siinä on hyvät juorut aina. Joo, mulla on joskus tullut Seiska-lehti, mutta en mä oikeasti siitä kauheasti kiinnosta. Täällä on artikkelia nahkiaisista, mikä ei on mun epäsuosikki kala, tai vaikkei se kala olekaan kaiken lisäksi. Siellä on ristikoita ja niin edelleen, kaikkea tuommoista jännää. Mutta sitten, mikä tällä hetkellä ainakin jostakin paikasta kun tilaa, niin sieltä saa sitten tämmöisen härvelin. Tämä ei taida, tosta se saattaa näkyä. Eli toisin sanoen tämmöinen kuumemittari, jolla voi mitata siis pintalämpötiloa ja myöskin ihmisen ja jonkun muun pintalämpötilaa. Eli tämä oli se asia, minkä takia tuli toi tilattua nyt ehkä 3 kuukaudeksi, en mä muista mikä se oli se aika. Ja joo, ymmärrän sen, että nuoriso ei välitä noista lehdistä ja mäkin olen välillä semmoinen, että jaksaako lukea. Silloin kun mulla loppuu se into, että en mä nyt jaksa viitti näitä, niin että nyt se meni vaan pelkäksi ristikoiden täyttelyksi, niin se ei ole silloin enää kiinnostavaa. Mutta silloin kun siellä on kiinnostavia artikkeleita, niin mä luen kyllä niitä läpi sieltä. Ja joo, ei, enkä mä sitä niinku, silleen olla, se on vaan niinku semmoinen, että mä luulen, että se on ehkä vanhemmilla ihmisillä enemmän tapana yleensä, että tilataan lehtiä. Kyllä se on totta, joo, ja sitten onhan tästäkin olemassa, tai mä en tiedä, saako tästä niinku pelkästään niinku joku Helsingin Sanomat ja näin, niin saa digiversion myöskin. Niin. Tästähän tulee automaattisesti digiversio, mä en ole nyt sitä sitten katsonut. Täällä on tällä hetkellä tässä viimeisessä Seuralehdessä on kaivoslain uudistus vesittyy ja joku Hannu 75 pyytää nahkiaisia ja vainoja, piinasi poliisia, oli aika hurja juttu tuolla ja näyttelijästä Ritva Oksanen vähän yli 80 pitää kivun kanssa elää ja niin edelleen. Ja sitten uudesta Paratiisi-sarjasta ja nyt tästä tuli mieleen saman tien Extempore, että jossain vaiheessa tehdään semmoinen ohjelma, että tai oikein ohjelma. Mitä sarjoja katsot? Ja tässä mennään niin kuin varmaan vastatusten sitten ja erilaisia systeemejä. Toi Paratiisi-sarja, joka nyt on saatavissa ainakin Areenasta kokonaan, on mun mielestä hyvä Espanja-Suomi-yhdistelmä. Ollaan Suomessa ja ollaan oikeasti Espanjassa, eikä niin kuin Uno Epsaniassa, että siellä oltiin jossain hiekkakuopalla pyörimässä. Se on oikeasti. Se oli kuvattu Espanjassa kyllä. Olet väärässä, että se on kuvattu Espanjassa. Jotkut suomalaiset vanhat elokuvat on kuvattu tosiaan jossain hiekkakuopalla ja sitten tehty niin kuin tummia ihmisiä maalaamalla niiden naamat mustaksi ja kaiken maailman muita semmoisia, kun tulee semmoisia kotimaisia arkipäivisin päivällä, niin näihin viittasin. Mutta siis oikeasti niin sarjoista voitaisiin keskustella. Tähän loppuun se klassinen kysymys, kannattaako tilata? Kannattaa mun mielestä tilata. Mä pistän tuohon jonkin linkin alle ja tilatkaa tai olkaa tilaamatta tai käykää katsomassa
kalastus.fi-sivuilla, mitä siellä on. Kaikki artikkelit varmaan ei tietenkään ole luettavissa, mutta minä pidän sitä hyvänä, että tuli taas kerran tilattua vähäksi aikaa lehti. Kiitoksia ja palataan näihin juttuihin uudemman kerran. Moi! Moi!